ohjelma. Tervetuloa tänne Attakin talouspuheen vallan välinen tilaisuuteen. Attak on oikeudenmukaista talousjärjestelmää ajava järjestö. Me ollaan kansainvälinen järjestö noin 40 maassa toimintaa. Itse on Timo Kuusiala. Toimin Attakissa yhtenä puheenjohtajista. Olen ollut noin vuoden, vähän yli vuoden Attakissa. Olen noin pari vuotta nyt perehtynyt jonkun verran talouteen ja politiikkaan. En ole itse politiikan asiantuntija, olen ihan eri osa-alueelta. Olen mielenkiinnosta seurannut oikeastaan silloin, kun oli 2015 vaalit, niin silloin seurasin jo niitä vaalikeskusteluja, että miten niin kuin taloudesta puhutaan. Ja silloin jo ihmettelin aika paljon, että se on sitten tärkeitä asioita, musta jäi niistä keskusteluista pois ja vähän niin kuin yksinkertaistettuna puhutaan niistä talousasioista ja tarkoituksenhakuisesti ehkä jonkin verran. Ja tässä tarkoituksena on luoda ymmärrystä näistä talouden realiteeteista sekä siitä, että miten eri puolueissa talouskasvulla tavoitellaan ja muutenkin, että miten nämä talouden realiteetit nähdään. Ja tässä alustuksen tulee pitämään Helsingin yliopiston taloushistorian professori Sakari Heikkinen ja sen jälkeen pidetään sitten paneelikeskustelu. Ja mä esittelen panelistit sitten ennen paneelia, mutta mä päästän heti nyt Sakarin tässä pitämään alustusta. Kiitos. Joo. Mä korjaan, että mä oon emeritusprofessori ollut jo melkein 2 kuukautta, vaikka se ei oikein tuossa työmäärästä tunnu vielä. Täysmääräisesti. Joo. Niin toi ei ole kyllä mun, mutta jostakin. Kuinka vaan. Arvotaan seuraava esitys. Täällä on ne esitykset. Tää. Joo, noin. Hyvä. Kokeillaan vielä. Joo, tähän on loistava sää niin kuin tähän aiheeseen. Niin kuin talouspolitiikka on tämmöinen Suomessa ollut masokistinen laji. Mä en ole millään tavalla talouspolitiikan asiantuntija muuta kuin sillä tavalla, että on talouspolitiikan historiaa jollain tavalla. Mä oon sivunut. Yksi panelisti, joka kulma tulee myöhemmin, oli tietää tästäkin asiasta. Voisitko puhua vähän lähemmäs sitä mikkiä? Lähemmäs mikkiä? Joo. Liian vähän karaokea kokemusta. Tästä on myös toisia mikkiä, siellä on jotkut toimi paremmin aiemmin kuin toiset. Jostain piti niin 5 cm läheisyyden toistoja. Onko tämä parempi? Joo. Loistava. Niin, eli puhun siis taloushistorioitsijana, taloustieteilijänä. Ja täällä on sitten asiantuntevaa panelistia, jotka tietää politiikan realiteettia ja myös poliittista historiaa ja yhteiskuntapolitiikkaa niin kuin tutkinnon verran. Aion käyttää lyhyen puheenvuoron, jossa puhun tällaisella rakenteella. Ensin muutama sana puheista ja teoista. Sitten käyn vähän läpi siitä, että ketkä oikein tuottaa talouspuhetta. Siis koko ajan puhutaan nyt Suomen tilanteesta. Millaisista aineksista talouspuhe koostuu, hieman sitten siitä, millä tavalla tavoitteita ja keinoja käsitellään uhkakuvista ja suomalaisen talouspuheen perinteistä ja sillä siitä, että miten talouskeskusteluun saataisiin parempaa laatua ja sitten lopuksi ehkä panelisteille sitten kysyä, että mikä on seuraavan 2 vuoden
eduskuntavaalia edeltävä niin kuin agenda. Eli siis talouspuheet ja teot, eli joskushan meillä on tilanteita, jossa sana tulee lihaksi, niin kuin sanotaan. Ja tästä ehkä paras esimerkki on tämä Euroopan keskuspankin pääjohtajan Mario Draghin 2012 heinäkuussa antama lausunto Lontoossa muistaakseni, jossa hän sanoi, että EKP:llä on arsenaalia hoitaa tämä silloin päällä ollut kriisi ja turvata euron tulevaisuus. Ja tämähän oli, tämä pari lausetta riitti rauhoittamaan markkinat ja sitten sen jälkeen asiat eteni. Ehkä nyt ihan kohti paratiisia, mutta kuitenkin se akuuttikriisi oli pois päältä. Ja toinen esimerkki varmasti löydettäisiin Atlantin toiselta puolelta, Yhdysvaltain keskuspankin pääjohtaja Ben Bernanke, joka hoiti taloutta tämän finanssikriisin aikana, niin hän aivan samalla tavalla kommunikoimalla kertoi, mitä keskuspankki aikoo tehdä ja loi luottamusta. Mutta oikeastaan varmaan keskuspankkiin onkin niitä talouspolitiikan tekijöitä, joiden sana painaa näin paljon. Me ei voida ajatella, että minkään maan finanssiministeri ei oikeastaan voi keksiä sellaista, tai harvoin voi keksiä sellaista sanottavaa, jolla olisi näin järjestettävä vaikutus. Tosittain tietenkin siitä johtuen, että talouspolitiikan työnjako siitä 70-luvun on ollut sen tyyppinen, että lyhyen aikavälin stabilisaatiopolitiikka on keskuspankkirien tehtävä ja sitten valtiovarainministeri hoitaa jotain muuta. Eli tämä on tilanne, jossa talouspuheella on todellakin vaikutusta. Sitten meillä on tilanteita, joissa talouspuheella ei ole oikeastaan mitään merkitystä. Tämä puoluevalikoima on satunnainen. Mä voisin löytää koko Suomen poliittisen kartan varmaan tähän. Eli nyt kun puolueet asettaessaan vaaliohjelmia tai hallitukset toteaa, että hallitus luo 100 000 työpaikkaa tai 200 000, miksei saman tien 300 000. Ja nyt tässä on tietenkin se ikävä puoli, että hallitus ei luo yhtään työpaikkaa, ellei se palkkaa valtiolle lisää. No okei, me ymmärretään semmoisena tavoitteen asetteluna, mutta tämä on siis talouspuhetta, joka ei anna meille paljon mitään. Se kerrotaan, että me halutaan hyviä asioita, niin kuin me kaikki halutaan, ja mä halusin itse asiassa 500 työpaikkaa, vaikka miljoona, ja nyt tietenkin, tämä on myöskin vähän epäreilu sanoa, koska eihän tämän puheen puhujatkaan ajattele sitä, että sitä luotaisiin, vaan siinä on olemassa aina joku toimenpidelista, mutta tämä on tietenkin ehkä osoitus siitä, että loppujen lopuksi poliitikkojen vaikutusvalta talouteen on niin kuin rajallinen. Eli työpaikkoja ei oikein voi luoda, ja jos voisin antaa suosituksen talouspolitiikalle, mä sanoisin, että älkää käyttäkö tällaista sanonta, että me luomme työpaikkoja, jos te olette oikeasti aio palkata. Voidaan avustajia palkata, mutta jos ministeri palkkaa 5 avustajaa, niin se ei 100 000 työpaikkaa. No niin, tämä oli tässäkin epäreilu alku sekä Jutta Urpilaista, Olli Rehnä ja Lindströmiä toivakkaan kohtaan, koska kysymyksessä on tällainen perinteinen hallitusohjelmissa jo vuosikymmeniä ollut tapa asettaa tavoitteeksi jotain tavoitteita, ja siinä on hyvä tietenkin tehdä. Eli silloin sanat ei välttämättä meinaa niin paljon. Mutta ketkä sitten tuottaa Suomessa talouspuhetta, niin tietysti monet tahot ja talouspolitiikan tekijät tietenkin tuottaa sitä paljon, kuulukin tuottaa, ja sen lisäksi meillä on koko joukko asiantuntijoita, jotka on siis keskeisenä muokkaamassa sitä, että mistä keskustellaan ja miten keskustellaan, ja perinteisesti tietenkin meillä virkamiehet ja etenkin valtiovarainministeriön virkamiehet ja Suomen Pankin virkamiehet. Ehkä jos sanotaan viime hallituksen tai nykyisen hallituksen muodostamisen yhteydessä, niin, tai sen tiimoilta, niin mua kiinnitti huomiota lähinnä se, että miten paljon Suomen Pankin tutkijat ja virkamiehet oli esillä tässä ohjelman muodostumisessa, koska Suomen Pankkihan on nyt vain
EKP:n pääkonttori. Heillä on tosi tietenkin iso tutkimusosasto ja se tuottaa tärkeää tietoa, että perinteisesti se on ollut joku valtiovarainministeriö tai Suomen Pankki tai molemmat tahot yhdessä. Ja ne on tietysti oikeastaan ollut hyvin keskeinen osa tätä keskusteluympäristön luomista. Sitten tietenkin tutkijat tutkimuslaitoksissa, yliopistoissa ja tällöin tietenkin taloustieteilijät on aika paljon luomassa sitä asiaa, mutta tietenkin monet muut tieteenalojen edustajat, ennen kaikkea ehkä yhteiskuntapolitiikka tulee mulla mieleen niin sellaisena jossa luodaan sitä keskusteluilmastoa. Ja tietenkin taloustilastojen tuottajat. Ja nämä ainakin asiantuntijaryhminä ja sitten tietenkin koko joukko eturyhmien edustajia. Mä en tiedä mihin mun pitäisi laskea esimerkiksi niin pankkiekonomistit, jotka on melkein aina joka toinen päivä televisio-uutisissa. He ehkä menee tuohon välillä tuohon asiantuntijaosastoon, välillä he on tässä intressiryhmän joukossa. Ja tietenkin sitten tiedotusvälineet välittäjänä tässä kansalaisille tätä keskustelua. Eli talouspuhetta tuotetaan useista lähteistä ja niin kuin erityyppisillä tavoitteilla. Kukaan ei oletakaan eikä vaadikaan eikä kohtuullistakaan ajatella, että talouspolitiikan tekijät, valtiovarainministeri tai pääministeri esittää taloustieteellisiä tai yhteiskuntapoliittisia analyysejä, vaan heidän työtehtävänsä on tietenkin toteuttaa sitä poliittista ohjelmaa, johon on päädytty. Ja sillä tavalla tietenkin ihan kohtuutonta heitä mitään muuta vaatiakaan. Mutta millaisista elementeistä sitten talouspuhe voisi ajatella koostuvan, niin ajattelisin esimerkiksi tällaisia seikkoja. En tarkoita, että hyvässä talouspuheessa pitäisi olla mukana kaikkia elementtejä, ei kaikkea talouspoliittista ohjelmaa, julistusta tai päätöksentekoa tarvitse johtaa jostain syvistä arvoista. Senhän voi tehdä. Mutta jos ajattelee, niin meillä on, ja nämä pallot on tässä mulla vaan esimerkkejä, että meillä on tietenkin arvoja, joihin talouspolitiikka sitten enemmän tai vähemmän nojataan, tämmöisiä yhteiskuntafilosofisia valintoja. Kuvitellaan vaikka siitä, että halutaan korostaa vapautta, tai halutaan korostaa tasa-arvoa tai jotain muuta hyväksi koettua asiaa. Sitten meillä on poliittiset linjaukset, jossa sitten asetetaan joitakin asioita tärkeysjärjestyksessä. Kuvitellaan vaikka nyt työllisyysasteen kohottaminen, josta kutakuinkin kaikki puolueet on yksimielisiä. Mutta sitten tavallaan, kun mennään siihen, että millä tavalla esimerkiksi vaikka tuo työllisyysaste nostetaan, niin se on sitten analyysin tulos, se on tulkintaa, se ei ole tietenkään enää ei ole missään niin kuin puhutaan faktan maailmassa siitä, koska on tietenkin vaihtoehtoisia selityksiä sille, että millä tavalla työllisyysaste nostetaan. Ja sitten edelleen konkreettinen keinovalikoima, jolla vaikkapa työllisyysasteen kohottamiseen tähtävät keinot pannaan käytäntöön. Ja edelleen talouspoliittiseen puheeseen kuuluu se, että tai on vaikea ajatella sisällyksekästä talouspuhetta tai taloudellista keskustelua, jossa ei päädytä siihen, että mitä tästä seuraa ja mitä tämä maksaa, kuka voittaa, voittaako kaikki, kuka kärsii. Eli tavallaan se hintalappu, niin vulgaaria kuin se onkin, niin on löydyttävä sinne, koska muutenhan tällä harrastuksella ei ole mitään merkitystä. Eli koska kuitenkin joudutaan tekemään rajallisten resurssien vallitessa, niin joukko valintoja, niin millaisia valintoja tehdään ja niin mitä tästä koostuu. Eli toisin sanoen, tässä talouspoliittisessa keskustelussa voi ajatella, siinä on monenlaisia puhujia, ja joilla sitten nämä eri ainekset on hieman eri tavalla painottunut. Ja tosiaan me voidaan kuvitella esimerkiksi, että joku voisi jäsentää talouspoliittisen linjauksensa hyvin voimakkaasti jostain niin kuin arvolähtökohdasta lähtien, ja joku toinen hyppää sen yli ja päätyy suoraan asettelemaan tavoitteita, jotka tähtää esimerkiksi siihen, että millä tavalla talous kasvaa parhaan mahdollisella tavalla. Tämä yksi kysymys, joka ehkä suomalaisessa keskustelussa on
ehkä kiinnittää, voisi kiinnittää huomioon, johon toi Kaisa Kotakorpi. Pari vuotta sitten hän on talouspolitiikan arviointineuvoston jäsen. Hesarissa kiinnitti huomiota, että tämmöinen itsestäänselvyys, että voisi kuvitella, että kaikki on yhtä mieltä siitä, että talouspolitiikan perustavoite on kansalaisten hyvinvoinnin maksimointi. Ja tämä on niin kuin helppoa tähän asti, mutta sitten kun täytyy todeta, että tätä maksimoidaan niin kuin eri sukupolvien välillä pitkälle tulevaisuuteen katsoen, niin tämä yksinkertainen tavoite osoittautuukin tietysti monimutkaisemmaksi. Mutta kuitenkin se, että välillä on niin, näin kuin hän toteaa, että nämä keinot millä, tai toimenpiteet, millä jotain halutaan tehdä, niin ne nousee niin kuin ratkaisemaan osuun. Että leikkaus sinänsä tai veron alennus tai veron korotus sinänsä, ilman että sitä on tavallaan ajateltu sitä, että mitä sillä tavoitetaan. Vielä varmuuden vuoksi panin pienemmällä tuon hänen jatkonsa siihen, että hän ei tarkoita sitä, että Suomen julkisen talouden tilanne olisi silti mikään ongelma tai vastaan. Eli tavallaan, uskoisin, että tätä voisi väittää olevan jollain tavalla suomalaisen talouspuheen synti, se, että